Ja näiden ratkaisujen jälkeen väitän, että ensi vuonna tulee olemaan todennäköisesti sama määrä, ellei enemmänkin. Eli käytännössä se, mitä nyt tapahtuu kehyksissä, johtaa siihen, että monet kunnat joutuvat merkittävästi nostamaan veroprosenttia. Ja se, mitä, ja sen seurauksena verotus kiristyy tosiaan tässä enemmän kuin nämä Jounin äsken mainitsemat prosentit käytännössä on. Uskallan väittää näin. Mitä tulee muutoin, kun Jouni sanoi, että meillä ei kelpaa minkään veron kiristäminen, tuohan ei pidä paikkansa. Ja tässä on myöskin tässä teidän esityksessä joukko sellaisia veroesityksiä, joita me mieluusti kannatetaan. Ilman muuta suurituloisen verotuksen kiristäminen. Meidän budjettivaihtoehdossa kiristettiin enemmän suurituloisempien verotusta kuin mihin te nyt päädyitte ja niin poispäin. Hiiliveron kiristäminen, huomattavasti enemmän hiiliveron kiristäminen kuin te nyt teette, jotta saataisiin kivihiili topattua Suomen rajojen ulkopuolelle ja saataisiin tilaa kotimaisen ja paljon muitakin vastaavia. Sitten, että tuolla me mennään nyt heti mennään tähän tulonjako- ja verotuskeskusteluun, kun tämä on häiritsee se, että kun kuitenkin taustalla on se, että Suomen talouskasvu ei ole riittävä. Se on. Siinä on meidän talouskasvu ei ole riittävä. Työmarkkakehitys ei ole oikeanlaista. Sitten me ollaan jouduttu tilanteeseen, että meidän on pakko pistää velkaantuminen kuriin ja nyt niitä päätöksiä on tehty. Meidän pitäisi nyt koko ajan keskittyä myöskin siihen asiaan, että miten me saadaan kasvua aikaan. Ja siitä mä olen ylpeä, että siinä tässä samaan aikaan, kun jouduttiin paljon leikkaamaan, niin pystyttiin löytämään ratkaisuja valtion omistus järjestelyillä, että hallitus pystyy suuntamaan 600 miljoonaa euroa tämän ja seuraavan vuoden aikana kasvupanoksiin, mutta tästä pitää puhua, jotta meillä on jotain jaettavaa, jotta me voimme puhua sitten niistä euroista, mitä me voimme jakaa. Ensin pitää olla jaettavaa. Okei. Tämä on totta ja kohta saat luvasi sinulle.